Ja nyt olen sitten ollut vuoden täällä ja se on ollut tosi mielenkiintoista, haastavaa ja mukavaa vaihtelua, kun 27 vuotta tekee erilaisia suunnittelija- ja tutkijahommia, niin on ihan virkistävää olla asiakaspalvelussa niinkin paljon kuin on ollut. Siis sä oot ollut nyt henkilötyökierrossa. Henkilökierrossa. On se oikeastaan. Kohta vuoden, eli tämä kierto päättyy nyt elokuun lopussa ja palaat KAVIin. Ja kerro vielä lisää tästä kulmista vuodesta täällä kirjastossa. No, mä oon ollut paljon asiakaspalvelua tehtävissä tuossa. Milloin neuvontapalvelun puolella, milloin tietopalvelun puolella. Eli mä oon ollut tämmöinen dualistinen rooli tuossa asiakaspalvelussa. Sen lisäksi olen indeksoinut aineistoa, vastannut tutkijasalista ja tutkijasalista, jossa meillä on 10 paikkaa tässä kirjastossa. Ja sitten vielä ollut tuon käsikirjastoaineiston kanssa tekemisissä. Eli hyvin mielestäni monipuolinen toimenkuva. Indeksointia olin aikaisemmin lähinnä opettanut tuolla kirjastotieteen ja